peli meni tuohon autoon taksista. Mä käännyin. Ja kunnollakin. Kolmas peli lähtee. Kymmenen sekuntia pelin alkuun. Sireenistä lähtee. Valmiina jätkät. Sit mennään. Go, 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 go. Hyvä. Sit lipulle, Joona. Loistavaa. Täällä eläydytään kunnolla. Hyvä punainen lippu haltuu, loistavaa. Ja kuolleet ase ylös, hyvä juuri noin. Hyvä Joona listii tää. Mainos katko. Nyt Sonja sai. Ouch. Hyvä jätkät. Nyt on tiukka paikka. Tää. Joona pistää tää iä kylmäksi niin kuin minkä kerkee. Kato, tuon tullut linssiin. Hippo. No niin, sit mennään. Hyökkää. Ups. En mä näe mitään. Lähemmäksi sitten. Jää tuolla tänne lippu.
Punainen kuoli, loistava laukaus. Hyvä jätkä. Tää lippu jatkat varmasti hallus. Menkää katso vähän, mikä tilanne keskilipulla on. Kaksi äijää sinne. Mä voin tulla keskilipulla. Noniin, kaksikko lähtee keskilipulle. Se onkin hallus jo näköjään. Tää peli on siinise. Oikea on sinisellä. Vasen on punaisella. Mitä? Ne on osu. Sininen voittaa! Ja siniset. Loistavaa. Tässä kiittää onnittelut Joona 9V.